Tervetuloa seuraamaan golf-ohjelmaa mielenkiintoisten vieraiden seurassa. Otetaan päivän vieras sisään, Juha Valvio. Tervetuloa. Moi. Moi moi. Kiva, kun pääsit tulemaan. Kiitos, hauska olla täällä. Mielenkiintoista. Mä en ole koskaan aikaisemmin ollut missään golf-ohjelmassa. Okei. En ole minäkään. Nyt meitä on kaksi tässä samalla jakkaralla. Sä oot tunnettu radiojuontaja, mediapersona. Mediapersona on niin voimakas sana, mutta joo, siis niin. En mä osaa esitellä itseäni, mut kai mä oon tämmönen media-alan moniottelija, radio ja kaikkea muuta, mitä pystyy siihen tekemään. Mm. En mä muutakaan osaa. No mut jotainhan pitää osata vaan hyvin yhtä asiaa, eikö se riitä jo aika pitkälle? Kyllä mä oon monesti tullut sellainen olo, että mä oon paljon parempi golfari kuin toimittaja, mut ehkä se nyt ihan niin ei mene, mutta en mä kyllä hirveän hyvin golfiakaan vielä osaa. Tai sitä ei oikein, voiko sitä koskaan osata täydellisesti? Ei kai sitä täydellisesti voi osata, eikä kai se ole tämän koko pelin ideakaan, että sitä voisi koskaan oppia. Et mun mielestä se on niinku kohdusta hautaa, se ei ole niinku projekti, vaan se on prosessi. Et ei mun mielestä golfia pitää niinku ajatella niin, että se voisi oppia. En tiedä, mikä tässä lajissa on, mutta tämä kiehtoo jotenkin hämmentävän paljon vuodesta toiseen, vaikka niitä hetkiä, tiedätkö, kun haluat heittää sen niinku bagin siihen esteeseen, niin kukaan moneen päivineen, niin niitä tulee aika useinkin. Joo, highs and lows on aika isoja tässä lajissa. Sä pelaat paljon, eikö niin? No mä pelaan, en mä sano, mä niin kuin työn puolestakaan mä en pysty pelaamaan niin paljon kuin haluaisin. En mä tiedä, kuka golfari pystyy pelaamaan niin paljon kuin haluaa, jos on niin kuin sillä tasolla, että on niin kuin ikään kuin mä jotenkin luon itseni aika intohimoiseksi golfariksi. Joo. Mut et, mä luulen, että se on jossain vähän riippuen, onko 7 lihavaa vai 7 laihaa vuotta, niin 4-60 rundia niin kuin vuodessa. Et siihen, niin kuin, varmaan siihen kanturille 50 plus miinus 10. Tuleeko pelattua myös lomilla niin ulkomailla vai onko ne kaikki kotimaassa pelattu? No kyllä niin kuin me ollaan semmoinen kaveriporukka, missä ollaan niin kuin heitetty aina 1-2 reissua vuoteen. Et nyt keväällä on lähes taas. Tai oli tuossa muutama reissu, mitkä jäi väliin töiden kanssa, mutta meillä on sellainen perinteinen niin kuin ikään kuin kauden lopetus aina tuolla aurinkorannalla, ja se on sellainen niin kuin kauden päätapahtuma. Okei, no kuulostaa hyvältä. Missä ratkotaan golf-jumaluus ja kaikki muut niin kuin bragging rightsit ja muut tällaiset. Right. No mites joku mieleenpainuva hetki, onko sulla niin kuin joku semmoinen, joka nousee ylitse muiden, vai onko niitä niin kuin noilla rundimäärillä, niitä on varmaan aika montakin? No joo, siis varmaan en tiedä, pystyykö nostamaan mitään yksittäistä mieleenpainuvaa hetkeä. Sinällään niistä tulee aina joka rundilla, kun pelaa viisi väylää aika huonosti, ja sitten tulee se yksi hyvä spuuni väylältä, niin sehän jää mieleen, kun pääsee takaisin, niin kuin saa sen bounce backin jostain suorituksesta. Mutta niin joku vaikka, noudataan viime vuodelta, Lakaala, Aasia, aika vaikea kenttä, jotka on käynyt, niin kannattaa, tai jotka ei ole käynyt, niin kannattaa käydä. Yleensäkin Lakaalan kompleksissa. Mä muistan hetken, että taitaa olla joku 5.-6. väylä, missä on alamäkeen pitkä par 5, unelmadrive, siitä rautakasi. Ja sitten niinku hämmätin, mitä tapahtuisi, joku kramppi varmaan tai jotain muuta, mutta sitten yhtäkkiä oltiin niinku mökkitikan heitossa ja se oli siinä niinku alle gripin päässä eagleistä. Ihan siis kukaan ei olisi voinut missata sitä. Sitten eagle ja tuuletukset ja näin. Ja sitten seuraavalle T-boxille, mikä on tämän kyseisen väylän greenin vieressä. Ja kaverit tulee siihen greenille ja mä lyön siinä 5. tikulta. Niin kyllä se jäi mieleen, että eagle jälkeen 9. Joo, laji pitää huolen siitä. Kyllä se pitää huolen siitä, että palautti välittömästi maan pinnalle. Ei pääse ylpistymään. Ei. Joo, kyllä se, että niin joskus kun katsoo noita isoja poikia tuolla telkkarissa, niin kyllä ne aika hyvin on vielä. Joo, kyllä. Että kyllä siinä on. Mutta jää pienetkin jutut jää mieleen joskus. Ihan siis valehtelematta joku hyvä up and down tai jotain, niin kyllä ne niinku. Mä luulen, että meitä ei olisi 50 miljoonaa maailmassa golfari, jos ei se muisti ole selektiivinen. Mm. Joo, kyllä mä luulen, että se on niinku se iso juttu tässä lajissa. Joo, ja onneksi ne hyvät jutut jää mieleen pikkasen paremmin kuin ne huonot. Ihan just näin. Mites duunihommat? Se oli aika iso juttu vissiin tuo olympialätkä, mikä oli. No se oli hieno mahdollisuus, joo. Päivätyöksehän mä oon siellä Radio Cityllä iltapäivässä ja näin. Ja sitten tuli se olympialaisjuttu, tai juttu. No. Se oli se juttu siellä, se olympialaiset, maailman suurin talviurheilutapahtuma. Oli hieno päästä sinne tekemään kiekkotuotantoa ja kuten tiedetään, niin leijonalätkä kiinnostaa aika usein riippumatta siitä, että mitkä arvokisat on kyseessä. Et kevätkin tietenkin näytti jo
Tanskakisat sen, että ihmiset oli ruudun ääressä ja olympialätkä kiinnosti, vaikka silloin oli paljon puhetta, että okei, ei ole NHL-pelaajia ja näin. Totta kai se harmitti, mutta eihän sille mitään voi. Minkä, sä pääsit katsoa silti aitiopaikalta, miten tehdään maailman isointa niin kuin urheilutapahtumaa ja näet, niin kuin, mitä siellä... Ei tommosia koulussa pääse tekemään. Mm. Ei missään. Et ihan ainutlaatuinen mahdollisuus. Ja ei voi olla kuin kiitollinen tommosesta. Onhan se kiva merkintä, kun laittaa CV:hen. Kyllä, varmasti. Tästähän mä saan aasinsiltana, jos mä vaihdan niin kuin työn alaa kokonaan, niin tämmöistä niin kuin tutkivaa journalismia, niin onko sulla jotain haaveita sitten niin kuin tohon suuntaan? Semmoinen niin kuin iso juttu, mikä olisi kiva tehdä. No, vitsi, olisi siisti saada urheilu talk show. Niin kuin saat nyt siinä. Niin kuin eihän tämä mikään talk show tietenkään ole, mutta okei, siis olympialaisiin viitaten, niin miksei olympiagolfi? Se kiinnostaisi tehdä. No siis ehdottomasti, että meillähän on tällä hetkellä, kun katsoo, mitä suomalaiset menestyy tuolla eri kiertueilla aina niin kuin pienemmistä isompiin, niin mun mielestä sanoisin, se varmaan seuraat vieläkin tarkemmin tuolla niin kuin valmentaja ja päivittäisen ammattisominaisuudessa mun mielestä harrastajana suomalainen golfi ja ammattigolfi on niin kuin, ainakin miesten osastolla niin kuin paremmassa kantimissa kuin koskaan. Joo, ja naisten osastolla se on vähän vaikea olla paremmassa kantimissa, kun niillä ei ole kisoja. Niin. Se on vähän, mä luulen, että naisgolfissakin menee varmasti. Kilpagolfissa mun mielestä Suomessa menee hyvin nyt niin, tällä hetkellä. Kyllä, kyllä. Et on ollut hieno nähdä jotain Kim Koivuja nousee Challenge Tourilla ja Tapio Pulkkanen hienosti Euroopan isolle kiertueelle. Ja sitten totta kai niin kuin Mikko Korhoset ja Mikko Ilonen teki. Voisiko sanoa, en mä nyt sano comebacki, mutta ikään kuin niinku tuli takaisin siihen, missä hänen niinku tavallaan pitäisikin olla ja näin, niin on kiva katsoa. Ja onhan se sama kuin harrastaa golfia, onhan sohvaltakin kiva seurata. Että. Eli tuosta kaikesta saa selvää sen, että sä seuraat myös niinku kilpagolfia aktiivisesti. Kyllä joo, niinku säännöllisesti ja epäsäännöllisesti. Totta kai majorit ja tämmöiset niinku glory-hunttauskisat, mutta tulee katsottua siis. Olisi hieno päästä esimerkiksi katsoa paikan päälle jotain PGA, jotain waste managementia sinne kaljahattu päähän ja huutamaan siihen par kolmoselle, missä on enemmän porukkaa kuin tyyli täydellä stadikalla. Niin. Se on totta. Mutta jos me tehtäisikin niin, että me mentäisiin katsoa vähän sun vetoja, että jos et sä meikkä katsojan roolissa sinne, vaan ihan kilpailijan roolissa. Tämähän ei ole ikinä ohi. Tässä voi kehittyä just niin pitkään kuin haluaa. No hei, mä täytän 40 tänä vuonna, niin paljon mulla on aikaa seniorikiertueelle. 10 vuotta. No, eikö sinne tehdä kaiken näköistä? Kerkee jopa vähän treenaa golfia. Niin. Et jos sit jonnekin seniorille sit lähtisi rakentelemaan. No, ruvetaan rakentaa. Mennään kattoo. Tehdään näin. Hyvä. Tämä nyt oli jo sit etukäteen tiedossa, että sä oot valinnut tämän Mailaks Rauta Nelosen. Se on aika jännä valinta. Se on yleensä aiheuttaa jo aika paljon kauhua. Mä en tiedä, mulla on aina ollut niin kuin täysin. Nyt mä oon ollut ihan sinut Rautanelosen okay. Ja sattuukin sopivasti, mä olin laittanut hanskankin jo takataskuun. Loistavaa. Tää ei ollut mitenkään niin ennalta sovittu. Se on muuten hämmentävää, miten ilman hanskaa on niin, niin paljon vaikeampi lyödä. No se on jos menee jonnekin messuille tai jotain, niin okei, ehkä joku random vedge jostain greenin ympäristöstä menee, mutta ei mitään käyttöä, että pystyt mitään. En mäkään pysty lyödä. Mulla menee puristussuhteet, että niin. Sen takia niin hyvä hanska on niin ihan priceless. Niin. Eli jo käytetty hanska, paljon käytetty niin. Hanska on tosi. Sulla on ihan uudet mailat. On ihan uudet Wilson FG Tourit. Ne on itse asiassa ollut valehtelematta mulla nyt tämän kauden. Ja mulla on aikaisemmin ollut semmoset Misunon hienot, mitkä oli mulla niinku luottomailat, mutta sitten sain testattua nämä. Ja tämä on niinku, tämä FG Tourin V6 on ollut ihan uudelma. Ja sä oot niinku fitannut ne? Nämä on fitattu, joo. Me kokeiltiin jotain varmaan 4-5 eri rautavartta. Mutta jostain syystä Dynamic Goldi, ne oli aikaisemmatkin, ne on nyt. Joo. Ei mitään spessua, ei ole väännetty mitään kulmia, ei ole mitään tippailtua, ei mitään ihmeempää. Okay. Kaikki on niinku tavallaan ihan standardia, että ainoa mikä on, niin grippiä alla on kaikessa 2 teippiä. Okay. Se oli ainoa mitä tosi tarvitaan. Tosi basic kamaa ja katsotaan, että kyllähän näitä pystyy sitten, jos rupeaa joku röpöttää, niin voidaan näitä väännellä myöhemminkin. Että noihan on taotut mailat, niin noita pystyy väännellä niin kuin puoleen jos toiseen. Ja kyllä nyt pääsääntöisesti niin kuin löytyy aika lailla. Toi Dynamic Gold on mun mielestä ollut joku 400 vuotta. Mä oon itse 500-vuotias, niin mun mielestä toi on ollut koko mun uran aikana semmoinen äärimmäisen laadukas ja hyvä tuote. Mutta tosiaan pitkät raidat, mä tykkään. Niillä on kiva lyödä.
Hyvä. Sen verran sanon, että nyt kun tätä lyötävää matkaa on noin vähän, niin osa Trackman-lukemista voi olla, niin kun mä kyllä selitän, että ne ei, ole, niin kun, ei pidä paikkansa, mutta sä oot tehnyt tätä ulkona Tapiolassa golfcenterissä, niin sä tiedät, että mitä se oikeasti tekee, mutta kyllä nämä, niin kun, nämä mailankehät ja nämä on aina okei. Ja sitten ehjähän ei kannata korjata, että nyt 10 vuotta aikaa senior tourille. Tässä kerkii vielä. Kerkii. Meillä alkaa tästä lämmin ja helmäällinen valmennus. Kyllä. Tai sitten se loppuu tasan tähän. Tämähän on myöskin se, että sun pitää, tämä on myös se psykologista homma, että sitten kun sä oot siihen TPC Sawgrassin ykköstiilä, niin siinäkin jännittää, niin sä totut jo nyt siihen kyllä. Tavallaan paineen sietoon. Pitäisikö sittenkin ottaa vähän lyhyempi rauta? No, se on ihan, mä en ole kädi. Kato, eihän mä nyt osu palloa ollenkaan tässä. No, tää, eikö se ole vähän sama juttu kuin toi mun alkujuonto, että 15 minuuttia, että mä saan yhden lauseen sanottua? Se on ihan päivittäistä. Come on. Ja tää oli nyt niinku normi hyvä. Nyt oli vähän veto sinne päin. Nyt mä niinku musta osuttiin jo palloa. Okei. Okay. Mut ei me kyllä pitkälle menty. Ei, onks nää sun, tiedätkö sä, onks nää sun normaali vauhdit? Osaatko sanoa? No siis en mä oikeastaan osaa sanoa, kun mun driveri mailanpään nopeuden on, ja se on jotain 102-3, okay. Jotain okay. Tämmöistä. Mutta mä en nyt lyönyt kovaa. Mä repee selkä muuten. No toisaalta jos se no pain, no gain. Niin. Mut tässä sä nyt oot. Ja kyllähän täällä niinku hemmetisesti hyviä asioita on liikejärjestyksen kannalta. Tässä tapahtuu niinku just niin kuin pitää, eli tuo vasen hartia käy pallon takana ja lonkka kääntyy minusta tarvittavan paljon. Mä oon, niin kuin, mä oon vanhempi, paljon vanhempi kuin sinä, mä oon puoliksi jallinen, mä oon 46-92, mutta kyllä täällä niin kuin hyviä liikkeitä on. Sitten tietysti tämä aamutuimaan lyöminen, niin tässä vähän tulee ehkä liikaa kättä, jonka seurauksena tuo osuma on. Mutta tämä osumahetkikään ei ole hirveän huono. Osuma oli huono, mutta mä en ole niin sen osuman perään, että mä yleensä katson vaan näitä liikeratoja. Ahdasta siinä tulee, sen takia se osuma on vähän huono. Semmoisen yhden asian mun on pakko sanoa sulle, että jossain vaiheessa, kun rupeat harjoittelemaan ennen sitä, niin tämä mailan lapa menee tosi nopeasti tuonne selän taakse. Ja se on niinku huono asia. Eli se voisi pysyä tavallaan niin kuin noiden käsien ulkopuolella vähän pitempään tulosuuntaan nähden. Eli tämä tässä niin, näin. Niin, periaatteessa vaikka tämä nyt on vähän alhaalta ylös kuvattu, tämä on tämä Trackmanin oma kamera, niin tätä pidetään niin kuin alapleininä, että se lapa ei menisi eikä kädet tämän viivan alapuolelle. Että se nousisi vähän nopeammin tuonne. Joo, mä ymmärrän kyllä, mitä tässä haetaan. Ja tämä on se niin kuin ongelma, joka sitten kun tuohon tuli muutama soketti, niin sitten tämä kehä menee vähän niin kuin väärinpäin. Eli tämä on tosi flätti taakse. Ja sitten se tulee, ja sit se tulee niin, että se menee tavallaan se luuppi väärinpäin. Tämä on hyvin normaalia. Tämä on niin oikeastaan päivittäistä. Tän sä teet niin hyvin, kun sä tuosta backswingistä voit tehdä, että sä tuut oikein hartian ali, mutta tässä on koko, se on vähän kompensaatio se suunnanvaihto. Ja se tekee sen niin kuin vähän fragile. Mutta tämä on aika pienestä kiinni. Mä sanoisin, että tuo liikkeelle lähtö, kun olisi vähän parempi, niin 10 vuoden päästä tienaat rahaa golfin. Ai että, toi kuulostaa hyvältä. Mutta mä ymmärrän kyllä, mitä tässä haetaan. Tai ei haeta vaan, mitä toi sanoo. Joo, siis oikeastaan niin kuin ne sun tulevat työkaverit, niin sä et oikein semmoista swingia näe, missä se käsivarret kiertyy noin nopeasti, vaan se tulee niin kuin, jos tää on niin kuin sun vasen käsi ja tossa on lapa, niin se niin kuin melkein aina tulee pitempään näin. Et mä itse koen aina niin, että mä haluaisin, että toi mailan varsi olisi niin kuin rangan suuntainen tässä. Niin. Ja sitten se huono päivä, niin samanlaisen teen minäkin sen, ja sitten tulee vähän tukkaa. Mutta sieltä tulisi vähän vauhtiakin, kato, siitä tulisi vähän niin kuin laajempi kehä. Se niin kuin lähtisi niin kuin tonne päin enemmän. Laitapa se maila siihen alas, että vedä suoraan mua kalli, että se voisi mennä niin kuin vähän pitempään niin kuin näin päin. Tänne tulee isompi arkki silloin. Se, mikä tarkoittaa sitten niin kuin tietenkin just näin. Vähän lisää tehoja, että tämähän jää vähän tämmöiseksi suppeeksi. Mulla on yksi kaveri, joka on antanut sille nimen, se on ruotsalainen nimi, se on niin sanottu Windrud Storkare Golf Technique, eli tuolta noin. Joo. Ja tää niinku helpottaisi pitkällä juoksulla tosi paljon asioita. Se tuntuu aluksi vähän hassulta, että otetaan pari vuotta vielä tuolla vanhalla systeemillä, niin. Mutta sit loppukädessä. Okei, hyvä.
Ja tämä on niinku oikeasti tosi helppo harjoitella tätä. Noi sun numerot on tosi pieniä, ne on niinku tosi hyviä. Siis sun mailan kehä. Eli jos nyt ajatuksen tasolla katsot, niinku, että mitä toi pallo tekee. Nyt ei oteta kaikkiin näihin matkoihin ja näihin mitään, mutta siis nämä lukemat, että sun maila tulee tosi hienosta suunnasta, nolla alkunen, ei voi mennä kovasti vinoon. Nämä on niinku kaikki kutakuinkin oikein hyvä. Toi matolta lyöminen, mä ymmärrän, mulla on paljon oppilaita, jotka ei tykkää lyödä matolta. Mä jeesaan kerran, kun sä lähdet siitä liikkeelle, mutta älä vielä loppuun asti, mutta ihan vaan niinku fiilis siitä, mitä sun pitäisi tehdä. Lähdepäs ihan hissukseen viemään mailaa taakse. Ne tuntuu paljon rajummalta, mitä sä teet, että se tuntuu niinku ihan hirveältä loopilta just toistepäin. Noin niinku sit, kun sitä rupeaa treenaamaan, että se tuntuu, että sä lähdet ihan niinku väärään suuntaan sen mailan kanssa. No nyt se meni niinku tavallaan niin hyvin kuin sen tarvis mennä. Mm. Eli mun tapauksessa, jos mä haluaisin sanotaan, että mä haluaisin 5 mailia lisää mailan päin nopeutta, niin se on vaan yksinkertainen juttu, ja sit pitää niinku joo, siis silloin sun pitää saada niin kuin, saanko mä lainaa sitä sun mailaa, eli tästähän tulee aina niin kuin, tietenkin snadisti suppea, ja sitten tää helposti, kun se lähtee kompensaatiolle täällä, niin sä hävität sen niin kuin vauhdin siihen, kun se, jos se taas menee pitemmälle näin, niin jo tää arkki kasvaa sillä, että sä et ole ihan sylissä, ja sieltä tulee ihan niin kuin vauhtia, ei sen takia, että sun pitää niin kuin, ruveta hakkaamaan sitä, niin, vaan se tulee ihan niin kuin, jo sen kehän laajuuden mukaan, että se kehä kasvaa siinä. Ja sitten se on jo pelkkää matematiikkaa ja fysiikkaa sen jälkeen. Että, niin kuin, joo. Että kun se on laajempi se kaari, niin no, sitten se... No noin, tämän verran mä matikasta ymmärrän, joo, siihen sitten loppuun. Mulla on ollut vähän huono, sen takia mä oon toimittaja. Ja joo, mulla on se kolmosen niin kertotaulun että... kanssa vähän haasteita. Puhuminen mutta on ollut muuten... aina vähän helpompaa kuin laskeminen, mutta ihme juttu. Tämä tuntuu hämmentävän hyvältä. Niin, niin mutta mä sanoisin, että aika yksi, siis mä en muuten omasta työssäkään halua sillä, että pannaan kaikki uusiksi. Mm. Että yksi asia kerrallaan, että aika paljon golfswingissä on semmoisia niin kuin syy-seurauksia sitten, että jos ja kun tekee jonkun asian toistepäin, niin muutama muukin asia muuttuu sieltä. Ja sitä kautta se osumanlaatu paranee ja sitten mulla olisi mahdollisuus tienaa joskus sulla. Mm. Mä luulen, että golf ei ole se, että meidän pitää keksiä joku muun näköinen palvelu älä tähän nyt, näin. Älä nyt, kun tässä oli 10 vuotta aikaa ja nyt sä sait jo, niin kuin pääsit just kyllä, kiinni. Kyllä. Nyt kun on tuo rautaluenti ja tavoitteet on niin kuin tavallaan hallussa, niin nyt mennään sitten vähän puttihommiin. Eli käytännössä Toni Salakari Golf Centeristä ja Seppa on sama. Eli käytännössä katsotaan vähän dataa siitä putista, jonka Toni analysoi, mulla ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Mä voin ehkä sitten kertoa teknisesti oikeastaan, että mitä siinä tapahtuu tai jää tapahtumatta, mutta kone kertoo aika paljon ja tätä kautta saadaan niin kuin oikeanlainen putteri oikeanlaiseen swingiin. Eli Seppä on hyvä ja sepät on hyvä ja rupeaa toimimaan, niin katsellaan mitä tässä käy. Yes. Tämä on kyllä, tässä ollaan niin kuin ollaanko nyt niin kuin insinöörimaailman huipulla ja avaruusteknologia ja mitä kaikkea. Tämä on kyllä. Tämä on aika erikoista. On. Mutta on hienoa, että tämmöisiä mahdollisuuksia on. Niin. Ei voisi voinut 5 vuotta sitten kuvitella, että tänne tulee joku tämmöinen suriseva kone, mikä kertoo, että kuinka hyvä puttaa oikeasti on. Joo, se on just näin. Ja sit musta se niin kuin tärkein asia tuossa on se, että jos sä pidät itseäsi hyvänä puttaa, niin kuin valtaosa pitää. Niin sitten tuolla pystyy niinku katsoa, että sun ei tarvitse strokea muuttaa, mutta ehkä se kola, eli putteri olisi just niinku sun strokeen sopiva. Siellä se on koko ajan takalaidassa. Mm. Ennen kuin te rupeatte purkamaan tuota dataa, niin siis toistettuvuushan on kaiketin se putin niin kuin isoin juttu. Siis tärkeintähän, että se pallo menee reikään. Mutta niin jos myös putissa. Niin, myös putissa joo. Ei enää, näitä voi, niin kuin, nämä on kaikki ihan samoja liikkeitä ajatuksen kyllä tasolla. Mutta menkää tuohon, mä en ymmärrä noista hieroglyffeistä juuri mitään, niin sen takia täällä on Seppä paikalla, joka niistä jotain ymmärtää. Elikkä miltä ne putit tuntuu? No normaalilta. Sillä, että niin kuin, no, ei nyt karannut mihinkään. Vaikea nyt tietenkin tällaisella
tällaisilla pinnoilla, mutta tuntui hyvältä. Niin. Tuntui hyvältä. Ne osui palloa hyvin, hyvä. Ei ollut mitään. Kyllä tämä antaa kyllä tämä mailla kertoa, että onko se kannassa vai kärjessä. Kyllä, kyllä. Tuntuu kyllä ihan hyvältä. Että. Kun me mennään seuraavalle sivulle, ehkä se tärkein sivu, mitä tuolla on, niin siellä puhutaan sanasta rotaatio, eli miten paljon putterissa tulee tällaista liikettä sen kaaren aikana. Ja noista kun lähdetään katsoa, itse asiassa taas verrataan harjoituskierrokseen, niin ehkä jopa aavistuksen verran parempaa, mutta ideana se, että siellä tosissaan lapa on sulkeutumassa osumaa kohden. Joka periaatteessa tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että putteri saattaisi olla parempi vaihtoehto olla kärkipainoinen putteri, eli joku resistanssi putterin kärjessä, mikä saa sut vähemmän sulkemaan osumassa lapaa. Se onko tässä tapauksessa sellainen, että se voi tulla putin liikkeestä. En kommentoi kenenkään suoritusta, ammattilainen opettaja en ole, mutta sitten taas se, että normaalitilanteessa niin tässä vaiheessa niin lähettäisiin katsomaan putteria. Koneen ehdotus tällä hetkellä kärkipainoputterissa, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että otetaan jonkunlainen malli. Yleensä blade-mallit on sellaisia, missä kärkipainoa on, eli roikotetaan putteria tasapainossa, niin tässä on esimerkiksi 60 asteen kärkipaino, joka tarkoittaa sitä, että täällä kärjessä sitä resistanssia siihen lavan sulkeutumiseen on. Seuraava vaihe. Mitä siellä tapahtuu, eli nämä on nyt ne toiset tärkeät asiat, eli siellä on putterissahan on aina nostokulma, kyseisessä putterissa 3,5 asteen nostokulma, ja tämä tulee ideasta se, että periaatteessa sä vähän itse lyöt pallon liian korkealle tuolla putterilla, eli putteriin tulee aavistuksen verran takakierrettä, se on aina se ei haluttu kierre putterissa, ja kaksi asiaa, mitä voidaan putterille tehdä, on se, että sieltä vähennetään nostokulmaa ihan taivuttamalla putteria, tai toinen vaihtoehto on sitten se, että me laitetaan sulle pikkasen alkuasentoa uusiksi, tarkoittaa, että ehkä pallon paikka on sellainen, että mitä voi pikkasen miettiä, voisiko se olla aavistuksen verran taempana, tai toinen vaihtoehto on se, että sitten alkaa puttia niin sanotusti työntämään pikkasen enemmän NS-kädet edellä, jolloin tietysti se lofti pikkasen siinä pienenee. Saanko mä tässä vaiheessa sanoa niin kuin sen teknisen asian, eli käytännössä kun Juha lähtee tästä ohjaamaan näin, niin se vasen silmä menee aika paljon sen pallon ohi, joka kyllä tekee nämä asiat. Eli tässä on toivoa siis vielä. Tässä on niin paljon, siis on. Me ollaan kovasti lähellä sitä tavoitetta. Kyllä, kyllä. Lähennytään tai mennään kyllä koko ajan niin kuin lähemmäs baby steps, mutta että, niin kuin tässä on niin kuin tällaiselle golf Niilolle kun on itse, niin tässä on niin kuin äärimmäisen paljon mielenkiintoista kyllä, niin kuin dataa ja asiaa. Että. Ei käytännössä ole mitään sellaista, että osuman puitteissa haluaisi lähteä tekemään mitään sen ihmeellistä. Sitten miten putteri makaa, eli laikulma, puhutaan rautamailla laikulmat, putterilaikulmat. Putterissa ihan yhtä tärkeä asia, laikulma, eli tahtoo kertoa myös sun puttiasennosta, että puttiasento on aika hyvä. Laikulma on täysin level, eli kyseiselle putterille ei tarvitse tehdä mitään muutosta siihen putteriin. Siinä lukee perfekt. Kyllä, siinä lukee perfekt. Mä voin sulle kertoa, että mä otan 30 kertaa tehnyt mun lähelläkät tuommoista kasaa saanut aikaa. Ja sitten se viimeinen asia, eli grip type, minkälaista grippiä voidaan harkita. Kone ehdottaa normaalia grippiä, eli se niin sanotusti, mitä sen putin aikana se sirkus, mitä siellä tapahtuu, niin se on hyvin pientä. Eli tarkoittaa sitä, että ei ole mitään syytä esimerkiksi ottaa paksumpaa grippiä sen takia, että me saataisiin passivoitua jotain asiaa käsissä. Se tärkein asia siinä, että voit ottaa sellaisen gripin, mikä tuntuu käsissä hyvältä. Hyviä asioita tuolla on se, että vaikka sitä rotaatiota siellä jonkun verran on, niin konsistenssi siihen rotaatioon on itse asiassa tosi hyvä. Ja tietysti tuossa, kun ne putit huomasit, kun sitä yläkuvaa katsottiin, että siellä oli vähän eri värejä, niin tämä on aina sellainen, että se ylipäätään se puttaamisen konsistenssi saattaisi olla pikkasen parempi. Ja toi tarkoittaa meillä yleensä puhtaasti sitä, että todennäköisesti siellä harjoitusgreenillä me viihdytään pikkasen liian vähän. Mä lähtisin taas hyvin yksinkertaisesti. En epäile sun niin kuin älyllistä kapasiteettia, mutta siis sillä lailla, että millä pääsee tosi helpolla, että kun ei sekä putti eikä mikään muukaan tue tämmöistä lineaariliikettä. Eli jos sä niin kuin sitoudut vaan pitämään sun vasemman silmän tuossa pallossa niin, että sä et niin kuin oikeasti kurkkaa yhtään niin kuin eteenpäin, että se vaan jää tähän näin. Menee tai ei mene. Ja sitten niin kuin, okei. Okay. Mm.
Ja se, niin kuin tuossa puhuttiin, niin se on yllättävän vaikeaa. Meillä on semmoinen ruuhka. Mä oon huomannut, että puttaamisessa pallon katsominen ja se, että niin kuin pää ei nouse samalla kuin rautalyönnistä missä vaan, niin se on yllättävän. Mutta silloin se rintalasta pysyy tavallaan siinä osumassa, jolloin se niin kuin, sit vaan kerrot kummalta puolelta se meni ohi tai sisään, et kato ollenkaan. Mut silti piti loppuun kuulata. Mä vähän katsoin niin? Loppuun, joo. Hyvä. Tämä mun mielestä kertoo siitä, että Juha oikeasti ohjaa yläkropalle. Kyllä. Tähtäys on oikealle nyt, koska nyt kun stroukki on periaatteessa parempi, niin näiden pitäisi kaikkien mennä oikealta ohi. Ja käytännössä ja kaikki on tällä hetkellä menossakin oikealta kyllä, ohi. Kyllä, kyllä. Eikö niin? Sä näet sieltä takaa, kyllä, tai että kyllä. Tähtäys on oikealle. Mutta nämä on niinku aika tasaan samaan reikään oikealta ohi, kyllä. Ja varmasti se lapa osoittaa just ton verran oikealle, kyllä, koska tämä stroukki, nyt kun ei tavallaan silmät ei seuraa, niin yläkroppa ei käänny niinku mukaan sinne. No nyt piti sit korjata, kiitos. Kyllä mä lähtisin siihen, että kyllä se osuman laatu ja sitä kautta distanskontrolli olisi parempi, jos et sä kurkkaisi perään. Eli semmoisia ihan old school -harjoituksia, mitä mä teen vieläkin tänä päivänä. Eli mä tähtään, laitan silmät kiinni, teen strokein, koska sitähän on ihan turha katella sinne, kun öökät on kiinni, ei siellä mitään näy kuitenkaan. Niin silloin saa niinku enemmän tunnetta kropasta, liikkeen pituudesta, osumasta, ja sitten kun sä lyöt 5-6 kertaa, niin sitten se vähän helpottaa niinku pitää ne. Mutta tässä on toivoa. On. Paljon hyvää. Ja mä otan vielä yhden esimerkin. Jordan Spieth hän yhteen aikaa puttasi kaikki lyhyet putit niin, että hän kattoi reikää. Mie ihan ok puttaaja. Kyllä mun mielestä on vähän kauempaakin käsittääkseni. Ihan hyvin on laittanut sitä, niin kuin on nähty näissä tapahtumissa. Mutta niin kuin huomasit, niin aika simppeliä asioita. Niin kuin rautalyönnissä vähän niin kuin laajempi arkki, että kierrät tonne noin. Ja mä tykkään kuitenkin niin, että ne pitäisi pystyä pitämään niin, niin simppeleinä, että niitä pystyy itse valvoa sit niitä treenejä, mitä tekee. On se sitten rautalyönti tai putti. Ja tuossakin, jos toi tuntui paremmalta, mitä Mika kertoi, niin sen jälkeen pikkasen haastaa itseänsä tekemään sitä ja sen jälkeen katsoo tällaisen putterimitoituksen uudelleen. Niin, eli se, että onko se oikea putteri, millä sä nyt pelaat, vai voisiko se siltikin olla pikkasen erilainen. Kyllä, kyllä. Kuulostaa kyllä hyvältä. Tuntuu nyt hyvältä. Tuli dataa niin paljon, että pää on kuin ampiaspesä. No. Se on just näin, mutta lähdetään työstämään. Hyvä. Hei, loistava. Kiitos Toni. Kiitoksia. Kiitos.